Seuraavana on vuorossa illan toinen pääottelu. Tämän ottelun tarjoaa Etelä-Suomen IV-huolto. Ottelu käydään painoluokassa alle 70,3 kiloa ja ottelun kehätuomari toimii Timo Tipi Anttila. Ottelijoista ensimmäinen tulee Italiasta. Ladies and gentlemen, to the blue corner, Francesco Morica! Francesco Morica saapas jalkamaan Italiaan. Erittäin kovassa arvostuksessa kaikenlainen urheilu, jalkapallo luonnollisesti maassa ykkösasemassa, mutta kamppailu-urheilu, nyrkkeily, vapaaottelu, se nousee tasaisesti. 35 vuotta Moricalla ikää, Blessed Warrior on hänen taiteilijan nimensä. 178 senttiä pitkä, 187 riitsi. Ja tämä mies on kivikovan puolalaisen organisaation KSVn veteraani. Valmentaja Emanuel Zaccaria. Alla tappio Hugo Doiksia vastaan ja tänään tarkoitus on päästä voittojen tielle. Ottelulista Matti Nykäsen sanoi 50-60. 10 voittoa, 10 tappiota ja 1 ratkaisematon. Italialainen on häkissä. Punaiseen kulmaukseen ottelijan Lahdesta. Hän edustaa 03 Fight-tiimiä Niko Aikonen! Mukavasti alkaa olla mökää pöntössä. Sieltä tulee Suomi ja Lahti. Niko Aikonen 03 Fight-team, 28 vuotta on Hunterilla ikää. Pyhävaatteella siis. Kyllä. 184 pituutta, 191 riitsi. Amatöörinä 2 kertaa Suomen mestari. Ja ei ehkä tule suurena yllätyksenä, mutta harrastaa metsästystä. Alex Toivonen, Mikael Silander, Safin Agreji on hänen taustatiiminsä. Hyvä ja tehokas voittoputki päällä, ukkoa kaatuu. Ja tarvittaessa voitot otetaan myös pisteillä, eli kaikkeen on Niko Aikonen valmistautunut. Kaikki vauhdit ja temmot sopivat tälle miehelle. Ja kyseessä on siis tämän illan co-main event. Yksi Suomen parhaimpia pystyottelijoita vapaaottelun puolella ja se on kiva Aikosen, että harvemmin ottaa niitä kuuluisia taka-askelia. Tykkää myös vaihella iskuja, et ei ole vaan pelkästään tekninen pystyottelija, vaan uskaltaa myös otella. Sinisessä kulmauksessa italialaisottelija, joka on ammattilaisurallaan voittanut 10, hävinnyt 10 ja otellut 1 ratkaisemattoman ottelun. Hän painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 70,5 kiloa. Ladies and gentlemen, representing Aurora MMA, fighting out of Italy, Francesco Blessed Warrior Morica! Punaisessa kulmauksessa lahtelaisottelija, joka edustaa 03 Fight-tiimiä. Hän painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 70,8 kiloa. Hänen ammattilaisotteluhistoriansa kuuluu 7 voitettua, vain 2 hävittyä ja 1 ratkaisematon ottelu. Hyvät naiset ja herrat, Niko Hunter Aikonen! Illan co-main event lähtee tästä liikkeelle. Niko Aikonen vastaan Francesco Morica, joka tulee Italiasta. Ja sosiaalisen median puolellahan on saatu Aleksi seurata Niko Aikosen diettipäiväkirjaa, niin kyllä siellä joutuu painoja vetämään. Kyllä mä laitoin jo pikkupalautteen sinne, että on kiva katsella näitä pähkinävideoita. Etumaisella aloittaa Aikonen, hän on Lahdessa ehkä yksi Suomen kovimmista, ellei kovin nyrkkeilyvalmentaja Kari Korhosen nopeissa käynyt myös hakemassa lyöntiosaamista ja
niin kuin täälläkin on todettu, niin Aikonen on todella kovakätinen ja hyvät potkut. Yksi Suomen parhaimmista vapaa-ottelijoista silloin, kun ollaan pystyssä. Ja katsotaan, minkälaisia kikkoja italialaisilla on. Sieltä tulee kova potku tuonne kylkeen. Se taisi sattua. Joo. Morikka hämäilee hyvin, mutta tällä hetkellä ainakin Aikonen ei koe uhkaa noista Morikan hämäyksistä. Et se on vähän turha hämäilyä, jos sä et ole mitään laittanut pohjille. Joo, Morikka tekee tommosia syöksyjä. En tiedä, onko sillä tarkoitus sitten yrittää imuttaa Aikosta. Ja sieltä kova potku, se tulee blokkiin, mutta ei noita kivaa ottaa tuohon kyynärpään ja ranteen väliin. Säärellä kun se pamahtaa, niin jopa silloin kun joutuu pitämään Aikoselle noita pädejä eli tyynyjä, niin se tulee sieltäkin läpi. Saatiin, että se tulee tuohon paljalle iholle. Mutta näitä kipuja ei ottelija noissa adreissa tietenkään tunne, mutta Aikonen aloittanut kyllä kertakaikkisen päättäväisesti, pitää häkin keskiosaa tällä hetkellä hallussa. Katsotaan mitä lähtee Morikka tekemään. Onko tarkoitus jossain vaiheessa sitten jopa yrittää painia, kun huomaa, että on vähän hankaluuksissa tässä pystyottelussa. Ja Morikka ei missään nimessä huono pystyottelija, mutta selkeästi kunnioittaa Aikosen pystytaitoja, koska hyvin varovaisesti ja säikysti ottelee pystyottelua tällä hetkellä. Ja hänellä jää nuo omat tekniikat, ne on aika lyhyitä, ne jää niin kuin puolitie, he ei tule silleen pitkänä ja Aikonen hyvä jalkaisena ja hyvä silmäisenä, niin pystyy aika helposti liikkumaan alta pois. Siinä Morikalta tommonen Taimasen käden tökkäys ja nyt koittaa vähän sekoitella, eli switch-ottelijana ja vapaa-ottelijana sotkee noita kulmia. Sieltä tulee ensimmäinen kunnon osuma ja Aikonen haistaa veren. Ja lähtee ahnaasti hakee selkää. Nyt on pelkkä pää, mutta se on tiukan oloinen. Morikka pääsee kiertää pois ja saman tien antaa lyhyttä kyynärpää. Heti lähtee hakemaan, onko Darce siellä hakusessa. Morikka yrittää roikkua jalassa kiinni. Nyt on Darce aika tiukan oloinen. Se tulee kuule tähän. Ja lähtee päältä kiristää sitä. Mielenkiintoinen suunta. Nyt on kireen oloinen. Ja sieltä tulee taputus. Ensimmäisen erän kuristus. Lopetusvoitto Niko Aikoselle. Se oli nopeata takuu varmaa työskentelyä ja niin kuin puhuttiin, että Niko Aikonen hyvässä voittoputkessa ja taas yksi W-merkintä tuohon omaan letkuun. Kyllä siinä oli selkeästi vastaantulija tänään italialainen. Morikka oli aseeton ensi hetkiltä lähtien asenteellisesti. Et kyllä Aikonen tuli voittaa ja näyttää parasta osaamista. Ja Morikka vähän nöyristelle lähti. Ei missään nimessä ollut huono ottelija, mutta hyvin varovaisesti ja vaisusti ja säikysti otteli. Joo, ja usein näkee silloin kun lyödään, kun sä lyöt vähän vajaaksi, niin sä tavallaan niin kuin pelkäät, että sä et uskalla viedä niitä niin kuin pitkäksi asti. Ja tossa tommonen lyhyt koukku etumaisella. Joo. Etumaisella ja se vei tasapainoaistin pois paikoiltaan ja loppu jää sitten näiden kuvien myötä historiaan. Eli sieltä ahnaasti haettiin toi kuristustilanne ja mahdollisimman nopea voitto ja lyhyt iltapuhde tänään Aikoselle. Kyllä oli Aikonen kovassa vireessä. Siellä on harjoitussalilla niin kuin taas tehty oikeita ratkaisuja ja paljon. Ja säilyi kyllä aika vahingoittumattomana, et ei ottanut osumiin vastaan. Ottiko ollenkaan itse asiassa? Ei, kyllä enemmän on tullut harjoitussalilla. Varmasti. Hyvä löysi tämän illan toinen pääottelu. Päättyy ensimmäisessä erässä ajassa 4 minuuttia 21 sekuntia. Winner by Ninja Choke, Niko Aikonen! Ninja-kuristuksella. No ei ollut kyllä ninja-kuristus. Ei ollut kyllä ninja-kuristus. Vetiks velkku hatusta se? No en tiedä kuka sen sanoi, mutta kyllä ainakin omaa silmää oli Darce, mutta täytyy katsoa hidastukset Niko, uudelleen. onneksi olkoon! Suurkiitos. Erittäin tarkkaa pystyottelua. Kerro vähän alkuun ensin, että miltä se tunnustelu tuntui tossa. No tarkkana siinä pitää olla, mutta tätä me harjoitellaan joka päivä, niin näitä asioita myös tapahtuu täällä häkissä sit näköjään. Ottelupäätös tapahtui kuitenkin matossa. Minkälainen gameplani sulla oli? Ajattelitko viedä kaveria tonttiin? No joo, siis suunnitelma oli, että viien kaveri selälleen, mutta mieluummin olisin kyllä vienyt mahalle tuolla etukäyllä tai takakäyllä. Mutta hyvä näin, lopetus tuli. Erittäin hieno ja näyttävä lopetus.
tähän loppuun on pakko vielä kysyä, että onko tämä se supi, joka on syönyt teidän äitin karviaiset? No voi kun oliskin, mutta sitä ei silloin saatu nuri. Talvi on tulossa, ihan hyvä ehkä. Saadaan paksu karva sille supille ja sitten se supi nuri. Ei kun metästämään. Juuri näin. Kiitos hei kaikille. Täällä on tosi kova meno. Kiitos kaikille, jotka tuli katsomaan. Niko Aikonen. Siinä vähän viitattiin tuohon metsästysharrastukseenkin. Aikonen vois vaan enemmän ampua niitä supia, että mullakin Timo oli mun pemarilla ajanut supikoiran päälle ja mennyt puskuri rikki, niin Aikonen voisi ostaa vähän isommat lippaat tai jotain. Että